Olutposti on saapunut nyt mielenkiintoiseen paikkaan, eli uusi sauna Helsingin Jätkäsaaressa. Ja täällä on tarjolla myös poikkeuksellisen paljon oluita. Tuomo, kerrotko, mistä nämä kaikki oluet teille ovat saapuneet? No meillähän on muun muassa yksi meidän omistajista, ne on Olarin Panimossa osakkaana, niin totta kai sitten me ollaan lähes yhteistyössä Olarin Panimon kanssa, jonka kautta sitten myöskin tehdään meille omia nimikko-oluita. Sen lisäksi sitten totta kai Helsingin Beer Festival on myöskin vähän tähän samaan hommaan liittynyt, niin sitten me ollaan saatu sieltä noiden tapahtumien niin häntiä, ja toivon mukaan saadaan jatkossakin sitten sieltä, mitä siellä on jäänyt yli ja ei kaikki saatu juotu, niin voi tulla sitten tänne maistelemaan vielä sitä. Hanavalikoimekin on sangen laaja, aivan keisarista lähtien ja sitten tietenkin Olarin Panimon tuotteita. Ja täällä on uusi sauna peleille. Onko tätä tehty miten isoa keittoja? Onko se tehty vartavasten teitä varten? Siis joo, Olarin Panimo tosiaan tekee meille omia nimikkotuotteita, mitkä on pelkästään meille omalla reseptillä tehty, että niitä ei sitten saa pysty missään muualla maistelemaan kuin meillä. Tiedätkö, kuinka suuri keitto tätäkin on tehty, tätä uutta saunaa? Sitä olisi tehty? Varmaan sitä on meille tullut kuutisen kekiä, että ei sitä ihan hirveitä suuria määriä ole tehty kuitenkaan. Aivan. Tarvittaisi sitten lisää. Ja teiltähän löytyy näkee myös Fat Lizardkin täältä All Out. Joo. Meillä on myös ollut niiltä Conan Juice ja Custom IPA ja Rip Tickleri, kun nämä on siinä Olarin Panimo ja Fat Lizard on siinä vierekkäin, niin siitä samalla kun tuo meille, niin nappaa vähän Fat Lizardiakin mukaan. Mikäs näistä on ravintolan päällikön lempiolut itsellä? No tällä hetkellä, jos mitä mieltä Hanas on, niin Olarin Panimo Hazywoods 2 New England IPA, niin se on ollut semmonen oikein mukavan raikas saunajuoma. Ja kansalle maistuu eniten näistä mikä? No se on tällä hetkellä loppu, uussaina IPA. Sitä on mennyt eniten sitten keisarin jälkeen tietenkin. Tuttu ja turvallinen. Kuinka sauna ja olutkulttuuri sinusta sopivat yhteen? No totta kai ne sopii. Saunassa kannattaa juoda kuitenkin. Jano tulee. Saunassa ei kannata humaltua, mutta eihän olutta nyt tarvitse niin paljon juoda tai muitakaan väkijuomia, että kännissä toikkaroidaan. Sauna on kuitenkin niin kuin myös semmoinen paikka, missä pitää antaa muille saunoille saunarauha, että kaiken maailman sekoilijat ja niin kuin tokeltajat ei sit kuulu kuvioon. Mut mä sanoisin, että suomalainen alkoholikulttuuri rupeaa myös vähän muuttumaan, että ei tänne dokaamaan tulla, tänne tullaan nauttimaan seurasta, sauna on sosiaalinen sessio, ja olut on sosiaalinen seurustelujuoma siinä, missä viinitkin. Et mua itse asiassa etukäteen vähän enemmän hermostutti, että miten tämä niinku alkoholi ja olut ja viini ja sauna sopii yhteen, mutta ei ollut mitään ongelmaa tässä vaiheessa. Et oikein hyvin. Ja saunojat on ollut tosi tyytyväisiä meidän olutvalikoimaan. Et se on ollut ihan oikea valinta, että ollaan keskitytty näihin niinku monentyyppisiin pienpanimoja, isompienkin panimoiden kotimaisiin ja ulkomaisiin oluisiin.